Ritse ei saa pysähtyä enää. Vittu. Kyllä tää on virhe. Se tökkää heti tohon, kato. Ei tökkää. Tuli viimeisesti niin vitun nätisti ylös. Toi on kato ihan pehmeä toi vastarinnan. Jaa. Sä et tiedä kuinka paljon ojan pohjalla nyt mennään. Katsojia paljon offia seuraamassa täällä nyt tänne. Selostaksä taas? Joo.